Niin, huomenta. Se on kello on 3:30. Tuosta yksi musta kissa tieli. Toivottavasti se ei nyt oo huonoa onnia, mutta kello on 3:30 ja heräks 10 minuuttia sitten. 10 minuuttia sitten ja merelle olisi lähtö. Siinä on kuvat levitetty. Justiin. En tiedä kuuluuko tähän, mutta tuossa lentää johonkin soros. Tuossa menee. Ei näyttää varmastikaan. Mutta tuolla sillä sättilee aika paljon. On sorsaatele nyt. Tuolta lähti. Tuolta rannasta päin niin. Vaikka kuin paljon. Siinä asettelee 2. Vielä joku 7 minuuttia, että se alkaa ampumaan. Kato. Tuolta joku porukka tulee tänne kanssa. Tulin tänne keskelle niin. Kyllä. Iso jauhari. Olet ihan hallilla. On komia jauhari. Iso jauhari. Miksi sitä ei ampunut? Otti vähän paremman hallille, mutta ei ne tullut. No. Kyllä näitä tulee vielä lisää. Pitääkö se oikeesti lähteä kalaan? Siitä meni passin päältä. Jauhari. Sieltä tuli taas jauhari, mutta se on toinen. Joo, kauhean kuuma tuli. Todellista.
aika mahtavasti pyöritysakuville. Siitä katsoa oli sitten helppo ottaa paljon. Liian korkealla vielä. En ihan tonne ammu kuitenkaan. Tommonen parvi tuli äsken, kun oli vaihtamassa akkua tuohon kameraan. Niin, varmaan tommonen, no justiin tommonen sama parvi. Katsotaan tuleeko nuo vielä. Näpä oikein piilon tänne puskaan. Joo, niin tommonen parvi tuli äsken tosta. Liikkui sama parvi. Niin kun oli kamerasta akkua vaihtamassa, niin siitä sai yhden jouhari puhotettua ja sitten ne tuli uudestaan, mutta sitten olin taas kameraan akkua vaihtamassa. En sitten kerinyt niihin. Hyvin nuo tulee kyllä kuville. Niin sitä mä ajattelin, kun tuossa menee 2. Tää tulla tänne. Siitähän tuli 2 alas. Ruvettiin pellaamaan. Kyllä hieno. Oi. Sieltä tulee vielä 2. Katsotaan tulisiko näitä. Näki jotakin. Jotakin ne säikkö. Ei tulleen vielä. Loppuu paukutkin kesken. Joo, mä ihan siihen puskaan. Jäippä siihen. Siinä. Oli se siinä. Sä kattelet karkuun. On täällä kaikki pysyneet tallessa. Ettei oo kukaan lähtenyt vaeltamaan. Lasketaanpa jo ihan varsin. Tää on todella komia. On. 2, 3, 4, 7 siinä on. Kyllä se kohta riittää. Kyllä se kohta jo riittää. Mutta tämä se on hieno. On pikkusen tyylikäs siipi. Ja iso lintu. Järjetön kaula. Olipa tilanteita. Kello on 6:30. Täällä on puolitoista tuntia ammuttu. Onpa vielä hyvin. Ei oo ikinä niin ollut näin hyvä. Niinkö yksin. Yksin ei oo kyllä näin paljon päässyt ampumaan, mutta Katsotaanpa taskusta vielä 1 panostelu. Tonne niin nyt loppuvallisteelit, mitä oli tuossa vyöllä. Oli tuossa pari ehkä RC-stiilsokkeja. Ja sitten näitä Melior Extreme Steel 3 milli haulilla. Katsotaan, jos tässä vielä pääsisi pari kertaa paukulle.
Kyllä meille sitten riittää. Ei harmita yhtään. Nyt on maanantai, niin viime perjantaina kun oltiin tässä niin semmosissa parvissa tuli tänne pörräämään, että koko ajan oli joku 50. Ai siitä tuli. No ei oo todellista. Se pitää lähteä kahlaamaan. Katsotaan auto. Kun ei asu, niin... Se oli iso. Iso ja hieno. Kerralläpä hylsyjä. Hylsyjä pois. Vieläkö ne tulee? Vissiin on haluaa tulla tänne. Otetaan vielä yksi pois. Joo, siihen se loppuu. Siinä on 9 joukaria. Aika onnistunut aamu oli tänne. Tuossa tulin tähän niin puolisko tuntia porisin paikallisen vanhemman miehen kanssa. Poristin vähän. Kertoi vähän historiaa täältä. Minkä näköistä täällä on joskus ollut. Ja näin niin poristin sinne vähän aikaa. Ja lepponen mies ja nyt lyö vielä kamat autoon ja lähdetään eilen kotiin ja ottaa linnusta lihat pois. Mahtavaa. Meikä rupia nyt ennen kuin rupia kunnolla satamaan. Niin ottaa noista nuo lihat ja pistää lihat vakuumiin. Kylmä.